No niin, nyt on nauhoite. Ja mitä me sovittiinkaan? Eli sovittiin, että kun on tiistaina luento, niin siitä tulee tietenkin tallenne. Ja sen voi katsoa sitten, kun itse haluaa tai ehtii. Ja kemian kurssi löytyy jo tuolta Moodlesta. Te olette sen löytäneet. Eli sekin on mennyt putkeen. Asiat ovat menneet hyvin tähän asti. Katsotaan sitten tätä, mitä mä oon jo aiemminkin teille joskus syksyllä jutellut. Tämä on varmaan se sama esitys. Eli meillähän on 3 opintopisteen kurssi kyseessä ja ihan peruskemiaa. Ja teillähän sitten ainakin osalla se kemia jatkuu myöhemmissä opinnoissa Jonin kanssa. Eli oliko nyt näin, että te olette energia tai kierto? Tai molemmat? Monimuoto on aina energia. Joo. Tuleeko teille vielä lisää kemiaa? Onko siellä OPSissa? Oletteko kattonut? Eli se olisi vain tämä ja sitten se on se kiertotalous, jolla on se Jonin kurssi sitten vielä. Koska se vie opintopisteen kurssi. No, minulla niin minä. Eli minulla on 2 tutkintoakin, on ympäristötekniikan DI ja sitten on vielä OPkin. Ja sitten on ollut yliopistolla töissä ja vähän tuolla koulumaailmassakin opettanut ja olen kyllä nyt se 5 vuotta. Sähköposti on tietenkin ihan niin kuin se yleensäkin on. Minun varmaan parhaiten saa sitten yhteyttä sillä sähköpostilla, jos Moodleen kirjoittelit johonkin paikkaan jotain, mistä minä en osaa sitä löytää, niin sitten se ei välttämättä auta. Ja sitten sähköpostinkin joskus on vähän viiveellä sitten vastailla. Ja sitten jos en vastannut, niin jos sitten jaksat laittaa uudelleen sähköpostia. Jos niin kävi. Niinkin on joskus käynyt. Ja sehän tietenkin johtuu siitä, että joskus on sitä kiirettä, niin kuin varmaan kaikilla teilläkin. Teillähän on kiireessä kokemusta, jos olette työelämässä ja täällä. Niin kyllä se sitten täälläkin on, no ei täällä tarvitse olla kuin työelämässä, mutta onhan sitä sitten sitä muutakin elämää. Ja täällä työelämässäkin on ihan tätä tekemistä, kun täällä opettaa. Ja mulla on ollut tuossa syksyllä tuommoiset kurssit, Engineering Mathematics 1, rakennusfysiikka ja virtaustermo. Eli tuo on meidän kansainvälisille, tämä on rakennusarkkiteheille ja tämä on LVT-puolen porukalle. Eli hyvin monenlaista, johtuu tietenkin varmaan siitä taustastakin, että minulle on näin monenlaista lykätty. No nyt menee sitten kemiat, eli teille energia, monimuoto ja päiväpuoli, joka on se kiertotalous, ympäristötekniikka. Ja sitten kemistri menee nyt tälle kansainväliselle porukalle ja siellä on muuten itse asiassa vain 6 ihmistä. Jos joku haluaa englannin kielellä, niin tervetuloa. Koska nämä matiikat menee niin kuin, siellä on sekä konepuolen että meidän puolen, mutta nyt tässä ei ole se meidän puolen porukka. Sillä on aika vähän. Vai olikohan niitä 8? No, kuitenkin vähän. Tänä vuonna, koska se on niin kuin ensimmäistä vuotta. Siinä on sitten enemmän tietenkin tuossa matiikan porukassa. Sitten fysiikka rakennusarkkiteheille. Siinäpä se olikin. Joo. Mutta nämäkinhän nyt, miksi voi vaikkapa kiirettäkin olla välillä, niin nämäkinhän niin kuin ensimmäistä kertaa menevät nämä englanninkieliset kurssit. Eli mulla on 3 uutta tälle vuodelle, ja sehän ei ole kyllä ensimmäinen vuosi, kun jotakin uutta on ollut. No, siinä on jonkun verran hommaa, kun sen kurssin saa kasaan.
vaikka siihen olisikin niitä suomenkielisiä materiaaleja, ja nyt meidän tuo kansainvälinen porukka on hyvinkin korkeatasoista, eli niille täytyy sitten tehdä vähän vielä lisää materiaaleja, lisää ekstra, ekstra opiskeltavaa. No sitten mä oon ollut tämmöisessä koko hankkeessa, eli meillähän monet opet on myös näissä hankkeissa. Tämä on semmoinen, mikä on vähän niin kuin on tavallaan pakollistakin täällä, kun on töissä, ja siitä tulee osa rahoituksesta, ja en mä tiedä kuinka paljon teille on näistä asioista joku joskus selittänyt, tai onko mitään, tai onko se kauhean mielenkiintoistakaan, mutta mä nyt tässä kuitenkin vähän tätä taustaa. No, selkokielistä materiaalia matikan kertaamiseen. Se loppuu nyt, ja sitten mä menin semmoiseen kosteikkohankkeeseen, ja siitäkään mä en oikein vielä tiedä mitään, mutta se alkaa nyt tässä, tai minä pääsen siihen nyt niin kuin tässä vaihtamaan sitten, kun tämä loppui, niin siinäkin on vähän sitten ilmeisesti opetusmateriaalin tekoa, ja sekin on ihan uutta settiä. Saa nähdä, kuinka hyvää siitä sitten tulee. Varmaan tosi laadukasta. No niin, sitten meillä on kemiaa kuitenkin teidän kanssa, ja nelosperiodilla. Niin ja miksi sitten meillä oli tosiaan näitä etä- ja lähiluentoja? Eli tämä menee sillä setillä, millä tämä oli suunniteltu. Tämä on mennyt nyt vasta 3. vuotta tämä kurssi olemassa olevana. Ja tässä ekana vuonna, eli viime vuonna on pitänyt yksin tätä, sitä edellisenä vuonna Tillin kanssa. Tillihan on teille tuttu. Joo. Eli osa materiaalista on Tillin tekemää, no, puolet, ja silloin kun se katsottiin, että tämmöinen kemiakurssi alkaa, niin on tarpeellinen teidän koulutukseen, niin katsottiin, että se menisi tämmöisellä sapluunalla, että on etä- ja lähiluentoja. Ja yleensä ne oli aina niin, että meillä oli etäluennot ja lähilaskarit, ja nythän on sitten siinä nelosperiodissa onkin vaan lähinä. No sehän on ihan hyvä. Minusta se meni näin. Eikö ollutkin? Katsotaanko me vielä sen nelosperiodi, miltä se näytti? Käsitinkö mä tämä asia? Olinko mä oikein hahmottanut? Elää poista mitään. Miltä nelosperiodi näyttää? Joo, eli se on aina, teillä on tuolla joka ikinen maanantai kemiaa. Sehän on kiva, eikö vaan? Täytyy ottaa se positiivisen kannalta. Joo. Ja tämä on nyt sillä tavalla, että nämä lukkarit on joku suunnitellut ja katsonut ne teidän päiväohjelmat, ja tämä on nyt parhaiten tällä tavalla sinne mennyt, niin se sitten menee tänä vuonna näin. Mutta nyt siis alku on vielä niitä ja ne yhteiset luennot nauhoitetaan, ja sitten se menee silleen, että sitä on niin kuin joka viikko. Tentti on kurssin lopussa, ei ole välikokeita siksi, kun tämä on vain 3 opintopisteen kurssi. Ja sitten se voi tuntua semmoiselle ihmiselle, joka ei ole hirveänä kemiaa tutustunut aiemmin, niin voi tuntua siltä, että tässä on paljon sisältöä. Eli tänne on otettu kaikki se sisältö, mikä on koettu, että se on teille tarpeellinen jatko-opintojen kannalta. Että sitä voi sitten tulla suht rutkasti, vaikka on kyse 3 opintopisteen kurssista. Paperikoe, sehän tarkoittaa sitä, teillähän on paperikokkeita ollut ennenkin, eikö? Ja siellähän saa olla mukana se laskin ja ne kirjoitusvälineet tekniikan kaavasta. Tekniikan kaavastostahan voi jotakin hyötyä olla, vaikka se on kemian osalta vähän suppea. Jos jotakin ekstra kaavoja tarvitaan sinne, niin kuin todennäköisesti tarvitaankin, niin sitten laitetaan sinne paperiin, siellä koepaperissa ne lukee. Ei tarvitse sille ulkoa opetella niitä mitään kaavoja. Uusinta koe on siellä eksamissa. Oletteko tottunut tekemään kokeita eksamissa? Anulla yleensä on myös uusinnat eksamissa, mutta ette ole. Teillä on mennyt niin hyvin, että ei ole tarvinnut sinne mennä.
On tarjonnut. Okei, joo. No niin, no mulla on se, kun mä pian teille vaan tämän. Siitä tulee, niin kuin se, että se pitää jotenkin määritellä, ja teillä on ne jotkut koepäivät, mutta kun mä en taas pidä sinne niin kuin muita, niin mä en voi olla siinä uusintakoeprovassa mukana. Kun pian siis useammalle osastolle, mä saisin olla joka uusintakoeprovassa ja joka ikinen lauantai istua täällä, tai jotakin. No ei nyt ehkä ihan joka ikinen lauantai, mutta kuitenkin valvomassa jonkun porukan jotakin uusintaa. Niin se on pakko ottaa tälleen, että se jotenkin järkevästi hoituu, niin se on tuo eksaminarium. Sinne saat ottaa ihan samalla tavalla ne kamppeet, samat kamppeet mukaan. Eli myöskin sen tekniikan kaavasta. Ei, koska se on paperille ja sitten jos sitä tekisit jossain muualla, niin sun pitäisi sählätä se jonkun piirtonäytön kanssa ja se on ilmeisesti tuskasta. Niin tehdään niin, että kunhan tehdään kuitenkin käytte täällä paikan päällä, niin tehkää sitten täällä se. Näin mä oon ymmärtänyt. En ole kokeillut sen kanssa sählätä, mutta tehdään sillä tavalla, että se ainakin onnistuu. Ajankäyttö. Onkohan tämä paikkaansa pitävä luku? Ehkäpä 2 tunnin tentti, eli se on niinku semmoinen kurssikerran mittainen. Olikohan se merkattu eri mittaiseksi? No kuitenkin ei ole niinku silleen järin töisevä, mutta jotakin perusasioita pitäisi osata. Ja itsenäistä opiskelijoista 50 tuntia, eli kun tämähän on just se, että kun se lasketaan sen tietyn opintopisteen, kuinka monta tuntia opiskelijan pitäisi tehdä opintopisteen eteen töitä. Ja sittenhän, jos se monimuodolle menisi niin eihän sitä töissä voisi käydä ollenkaan, että voihan se olla, että se vähemmälläkin menee. Tai sitten, jos tuntuu, että tämä kurssi on töisivä, niin kyllähän täällä on kuitenkin 50 tuntia merkattu itsenäistä opiskelua. Sehän sitten piristääkin yhteensä noin 81 tuntia. Aiheita on, ja täällä just on sitten niin kuin yksi aihe, tänne pitäisi vielä ympätä lisää, mutta no ei, nyt ei ainakaan tänä vuonna ole sitä, eli orgaaninen kemia puuttuu. Ja ehkä sitten jossain teillä sitä tulee kuitenkin vastaan. Siellä Jonin kurssilla sitä olisi tullut, mutta teille ei sitä kurssia sitten ole, että sekin on varmaan semmoinen, mikä tässä vielä sitten tulee päätettäväksi, että miten sen kanssa tehdään. Ja tämä kurssihan saattaa tulevina vuosina ollakin joskus 5 opintopisteen laajuinen, jolloin sinne mahtuu sitten vielä vähän enemmän. Atomin rakenne, jaksollinen järjestelmä, ainemäärä, alkuaineet, kemialliset reaktiot, olomuodot ja seokset, hapot ja emäkset, sähkökemia, palaminen ja savukaasto, kestävä kemia ja kiertotalous. Olisiko siinä jonkun verran asiaa? Näyttääkö ihan hyvältä? Tuostahan se Tilli sanoo, palaminen ja savukaasut, siellä on savukaasun lasku ja niihin kannattaisi niin kuin ihan tosissaan perehtyä, kun niitä tulee taatusti myöhemminkin ja monilla on sitten opinnäytetyössäkin ollut tehtävänä savukaasulaskuja. Kyllähän nämä niin kuin muutkin aiheet toki on tärkeitä. Eli tämä tavallaan lähtee ihan silleen peruskemiasta, että ei ole ajateltu, että sitä kemiaa sitten välttämättä olisi vielä aiemmin tullut hirveänä vastaan. Aikatauluhan sieltä löytyy. Joo, eli esittelyt tällä viikolla. Niin, täällä on nämä päivät vähän hassusti. Joo, eli niin kuin tämähän on niin kuin molemmille tehty. Eli teillä on tänään ja toisilla on sitten huomenna. No ensi viikolla sitten pälättäisin etänä tämän kaiken. Alkuaineet, jaksollinen järjestelmä, kemiallinen sitoutuminen, hapetusluvat, ainemäärä ja stoikiometria. Puhun nopeasti. No. Ja sitten me tehtäisiin siitä jonkunnäköisiä harjoituksia. Me tehdään niitä kurssikirjaharjoituksia. Se kurssikirja oli mainittu, onkohan se näissä kalvoissa, se on ainakin siellä etusivulla. Sitähän on sitten tilattukin tuonne kirjastoon sitä varten, kun se on kurssikirja. Eli sellaiset ihmiset, jotka kirjaa harrastaa, kun se on vähän, ehkä nykyopiskelijoilla vähän vähemmän sitä kirjaharrastamista sitten, se meininki.
Sitten tulisi kemiallisia reaktioita ja taas etäluento siitä. No sitten meidän pitäisi tehdä noita alkuaineesityksiä. Eli valita oma alkuaine ja jonkunnäköisessä ryhmässä sitten siitä kajauttaa semmoinen mukava esitys. Ja sen voi tehdä PowerPointiksi tai posteriksi ja sen ei tarvi hirveän kauan kestää, mutta siinä jotakin tiettyjä asioita tietenkin sitten pitäisi kertoa. Nämähän onkin ollut tosi hyviä yleensä, kun opiskelijat niihin niin kuin perehtyvät. No sitten hapot ja emäkset. Aapada. Joo, eli nyt näytti siltä sitten, kun tässä on, tämä menee nyt tälle ja tämä on vähän hassu ja tietenkin katsotaan, onko tämä järkevä tämä aikataulu. Toivon mukaan se on järkevä, eli tuossa tulisi 2 ainetta luentua ja käytännössä niitä alkuaineesityksiä kuitenkin tulisi tuohon väliin ja sitten seuraavan hapot ja emäkset jälkeen meillä olisikin kaikista ne harjoitukset tekemättä ja siellä tehtäisiin ja jollakin oli vielä alkuaineesitys tekemättä tai kertomatta, esittämättä, niin sitten vielä niitäkin olisi siinä. Mutta sehän voi olla nyt, että sitten kun meillä tulee enemmän sitä läsnäoloa, niin pikkusen saattaa eri lailla vielä jakaantua. Että me voitaisiin sitten vielä tehdä jotenkin näitä harjoituksia vielä sitten myöhemmin näillä läsnäolokerroilla. Mutta kuitenkin nuo alkuaineesitykset voisi tässä alussa ottaa siksi, kun ne vähän kuuluu tähän, kun sitten me lähdetään menemään jo sitten vähän niin kuin erilaisiin aiheisiin. Eli täällä on palaminen ja savukaasot. No, siellä lukee, että luentoharjoitus läsnäolo, eli se varmaan tarkoittanee sitä, että mä siinä jotakin aina teoriaa kerran ja sitten tehdään jotakin harjoituksia sieltä kirjasta. Ja siihen menisi 2 viikkoa, seuraavaa sähkökemiaa 2 viikkoa samalla lailla ja kestävä kemia, kiertotalouskin. Se oli yksi, koska tämän voi tehdä sillä tavalla, että siellä katsoo sen tillin nauhoitteen. Tässä oli varmaan joku, että siellä ei ollut ollenkaan viikolla 15. Olikohan se niin, että siellä ei ollut tunteja merkattu? Niin. Niin silloin, kun on pääsiäinen, niin ei siinä voi olla mitään, eikä vaan? Niin silloin pääsisi ihan itsenäisesti opiskelemaan sillä viikolla. Eli katsomaan nauhoitetta ja tekemään sitten jotakin sellaista pientä harjoitusta siitä. Hmm. No sittenhän tänne on vielä merkattu niin kuin 2 kertausviikkoakin, eli tässä voidaan sitten, katsotaan se, niin kuin, että oltaisiin saatu asiasta jotakin irti ja jotkut asiat olisi selkeitä ja sitten mentäisiin kokeeseen. Näyttääkö ihan hyvältä tähän mennessä? No niin. Tentti maksimissa 24 pistettä, eli sehän tarkoittaa sitä, että siellä olisi niin kuin 4 6 pisteen tehtävää. Jokaista kurssiaiheesta omaa. Niin just, eli niitä pikkutenttejä on. Katsotaanpa vielä tuosta. Tässä vähän huonosti tämä ilmasto. Alkuaineesitelmä on pakollinen, siitä voi saada 12 pistettä. Ja kokonaispistemäärän perusteella sitten tuossa oli, eikö, katsotaan tuosta eli tentti 24 olisi. Siitä sitten pääsisi läpi 3/3 pisteistä. No sitten esitelmä, niin siitä saisi 12 pistettä yhteensä, kun sen teki ja esitti. Jos se jäi esittämättä, niin 6 pistettä jäisi sitten puuttumaan. Eli tämä on semmoinen syystä tai toisesta esittäminen ei onnistu, ei pääse paikalle tai muuta. Pikkutentit, 12 pistettä yhteensä niistä, jolloin maksimissaan voin saada 48 pistettä kurssista. Ja näyttää siltä, että läpi pääsisin 14 pisteellä. Ja sitten sieltä se arvosana määräytyisi näin, niin kuin tässä näyttää olevan. Näyttääkö tämä ihan järkevältä?
Ihan järkevä. Mm. Eli se esitelmä ryhmässä yhdestä alkuaineesta posteri tai PowerPoint-esitys. Ja siitä alkuaineesta pitäisi kertoa ominaisuuksia, esiintyvyyttä, käyttökohteita, jalostusta ja tyypillisiä reaktioita. Esimerkki teollisesta sovelluksesta ja ympäristövaikutukset ja lainsäädäntö, eli ei nyt tietenkään kaikkea mahdollista niin kuin joka ikistä lakipykälää tarvitse selittää, vaan niin kuin vähän sitä niin kuin kokonaiskuvaa. Aiheryhmä pitäisi valita Moodlessa ja tehkää se, palauttakaa sitten ja esittäkää noin 5 minuuttia, siihen voisi vaikka mennä. Ihan kiva. Vai mitä? Joo, ihan kiva. Jaha, no tässä oli sitten vissiin vielä näistä ihan perusjutuista, mitä tässä kurssilla tulee vastaan. Eli kerroin siis sen, mitä kurssilla käydään, niin tässä on vielä vähän lisää niistä infoa. Eli mikä on atomi? Aineen perusyksikkö koostuu protonien ja neutronien muodostamasta ytimestä ja elektroneista, jotka kiertää ytimen ympärillä. Nämähän on tämmöisiä juttuja, mitä tavallaan vaikka ei ole sitä kemiaa harrastanut koskaan missään, niin kyllähän sitä on ollut vähän pakollistakin joskus koulussa. Siellähän on kemiaa ollut. Niin. Näistä asioista on varmaan jokainen joskus kuullut, mutta sehän riippuu sitten siitä, että milloin ja miten, että kuinka hyvin se on sitten, niin kuin, kuinka sen muistaa. Alkuaine siis koostuu vain yhdenlaisista atomeista, esimerkiksi vetyhappia, hiilioalkuaineita. Eli nämähän oli nyt niitä, joista sitten oli se esitys. Eli niistä alkuaineista siis tämmöisistä aineista, jotka koostuu vain yhdenlaisista atomeista. Ja siis atomista tuossa oli vielä, näistä mä sitten vielä selitän siinä, nopsaan siinä eka luennolla. Siinähän selitän monta muutakin asiaa. Ydin, siellä oli niitä protoneja, neutroneja, jotka on neutraaleja, ja sitten siellä elektronit kiertää sitä ydintä. Ja tätä voisitte sanoa vaikka semmoiseksi elektronipilveksi, eli sitä on monesti merkattu tämmöisellä, niin kuin, että ne tuolla tavalla sievästi menisi vähän niin kuin planeetat, mutta nehän vähän niin kuin sinkoilee siellä tietyllä etäisyydellä. Ja siinä on joku tietty todennäköisyys, millä todennäköisyydellä missäkin paikassa on. No, nämähän koostuu vielä pienemmistä hiukkasta, jota kutsutaan kvarkeiksi. Tähän ei sen kummemmin mennä. Ja atomi on sähköisesti neutraali, koska sillä on sama määrä noita plusmerkkisiä ja miinusmerkkisiä varauksia. Niillä on samansuuruinen alkeisvaraus, jolla on vain eri merkki. No sitten näitä alkuaineitahan on siis, paljonko näitä nyt onkaan? Eli tässä riittää ihan valinnanvarasta, kun miettii sitä omaa esitystäkin. Yhtä atomityyppiä ja sieltä voi sitten valita. Jaksollinen järjestelmä järjestää alkuaineet atomin numeron ja ominaisuuksien mukaan. Eli se riippuu siitä, että kuinka monta niitä positiivisesti varautuneita näitä protoneja oli siellä ytimessä. Ja tuossa nyt sitten, jos olisi 2, niin sehän on katsoma täältä, niin se olisi helium ja vety oli, jolla oli 1 ja sitten litium, jolla on 3 ja siitä se lähtee järjestymään. No tuossa tuo oli vielä sama juttuja. Vetykevyin alkuaine käytetään polttokennoissa. Hiili löytyy kaikista orgaanisista yhdisteistä. Eli hiilen kemia on sitä elämän kemia ja orgaanisten yhdisteiden kemia. Sitähän meillä nyt ei hirveästi sitten tässä kurssissa valitettastikaan olekaan. No sitten happi, välttämätön hengitykselle ja palaamiselle. Eli palaaminenhan on aineen reagoimista hapeen kanssa. Eikö vaan? No vaikkapa sitten rauta. Eli tuossa kun niitä pongailee tuolta, no tuo pikkusen huonosti näkyy, mutta tuo oli se ensimmäinen. No tuolla on happi sitten, siellähän näyttää olevan jo 8 protonia. No sitten hiili, no sillä oli 6.
Ja sitten jos mä löytäisin raudan täältä jostain, niin paljonkohan sillä on, löytyykö se tuosta? Tuollahan se on 26 jo, että se on pikkusen raskaampi alkuaine. Tai natrium, joka muodostaa natriumkloridia, se on niitä tuolta, nyt ei näy tuolta ryhmää, niin tuolta löytyisi 11 protonia ihan tuolla vasemmassa laidassa. Eli se oli alkalimetalli, natrium esimerkiksi, ja tuossa siis se on tämmöinen alkalimetalliryhmä, sitä voidaan myös sanoa ryhmäksi 1A. Ja näillä ryhmillä on yhteisiä kemiallisia ominaisuuksia, ja niitä on sitten nimettykin. Täällä on jalokaasut, jotka ei sitten reagoi esimerkiksi. Niillä on semmoinen se elektronirakenne, että ne eivät sitten reagoi muiden alkuaineiden kanssa. Ne on aivan tyytyväisiä itseksensä. Eli alkuaineethan sinänsä on vähän tylsiä, että sitten ne yleensä niin kuin muodostaa niitä yhdisteitä. Tuossa on, eli semmoisessa yhdisteessä on monta alkuainetta yhdessä, eikö vaan? Monta erilaista atomia siellä jollain tavalla sitoutuneena toisen kanssa. Jaksot edustaa energiatasoja, eli täällä niitä jaksoja olisi sitten aina mentäisi alaspäin. Olikohan tuossa siitä mitään? No siitä on tarkemmin sitten vielä ekaluennolla. No miten näitä voi sitten muuten niin kuin, ryhmitellä, niin täällä olisi epämetalleja, metalleja ja tuommoisia puolimetalleja tai metalloideja. Tämmöisiä te olette varmaan kuullut nimityksiä koulussa. Sitten on kemialliset sidokset, eli nämä atomit sitoutuvat toisiinsa ja niiden elektronien välityksellä. Ja ionisidos esimerkiksi se atomi luovutti sen elektronin toiselle atomille ja tuli positiivisia ja negatiivisia ioneja, niitä sanottiin ioneiksi sen jälkeen. Ne vetävät toisia puoleensa ja sitten ne sitoutuvat sen vuoksi yhteen, kun niillä on ne eri varaukset. Kovalenttinen sidos, kun ne atomit jakaa elektroniparin, ja metallisidos sitten, kun on jotain metalliatomeja pelkkää yhtä, tai siinä voi olla useampaakin yhdessä, ja sitten ne elektronit liikkuvat vapaasti siellä atomien välillä, ja tämähän sitten aiheuttaa sitä sähkö- ja lämmönjohtavuutta. Tämmöisiä ihan. Tuntuuko tähän mennessä miltä tuntuu, että olen kuullut nämä asiat ennenkin? Kuka sanoi, että olen kuullut nämä asiat ennenkin? Eli aika tuttua, joo, ei paha. Kemialliset reaktiot sitten, reaktioyhtälö, eli ne lähtöaineet, vaikkapa ne atomit, tai sitten nehän voi olla jo jotain yhdisteitä, ne muuttuu joksikin toisiksi tuotteiksi, reagoivat keskenään, ja siellä voi sitten energiaa joko vapautua, lämpöenergia vaikkapa siinä palaamisreaktiossa, tai sitten se reaktio voi myös niin kuin, vaatia energiaa tapahtuakseen, eli sun pitäisi lämmittää jotakin purkkia. Sä oot varmaan koulussa jotakin joskus jollakin semmoisella punsenlampulla kärventänyt. Kuka on tehnyt näin? Ainakin muutama on joskus semmoistakin koulussa tehnyt. No sitten nämä reaktiothan, kemialliset reaktiot, niin ne esitetään niillä tasapainotetuilla kemiallisilla yhtälöillä. Ainetta ei synny eikä häviä. Eli silloin sinne voi laittaa niitä semmoisia kertoimia, numeroita. Se tulee varmaan tuossa vähän ajan kuluttua. No katsotaan vielä. Kuitenkin näitä meidän pitäisi tämmöisiä kemiallisia reaktioita tasapainottaa. Eli meidän pitäisi laittaa sinne niitä kertoimia. Sitten niiden kertoimien perusteella me voidaan laskea, että paljonko jos meillä jotakin lähtöainetta on, niin paljonko me saadaan vaikka tuotetta. Näin. Kuka kokee tehneensä tämmöisiä laskuja aiemmin? Joo, kyllä. Sitten mooli. Joo, eli mooleina näitä lasketaan. Ne on niitä ainemäärä moolilaskuja. Ja tämä 1 mooli on tämmöinen, meillä on ollut tämmöinen Avogadro-tyyppi, ja
se on laskenut näin ison määrän hiukkasia. Onkohan laskenut? No, tämä on kuitenkin, se on päätellyt, että tämmöinen määrä hiukkasia, niin mitä tahansa ainetta tai alkuainetta, se voi olla myöskin jotain yhdistettä, että siellä on useampaa atomia sitoutuneena yhteen, niin se on niin kuin mooli. Ja tietenkin mitä raskaampaa se on se alkuaine tai ne kamppeet siellä yhdessä, niin sitä enemmän se painaa, eikö vaan? Sitten tulee se moolimassa. Eli moolimassa yhden moolin, eli näin hirveän määrä hiukkasesta ainetta, niin massa grammoin. Tämä sitten liittyy niihin meidän laskuihin. Eli ainemäärälaskuja teemme. Ainemäärä on sitten massa ja moolimassalla. Ja joo, moolimassa, eli kuinka monta grammaa per mooli se sitten painaa. Ja näitähän me tiedämme sitten niille puhtaille alkuaineille. Sieltä me voidaan sitten laskea, kun ne muodostaa yhdisteitä. Meillä on kaavakirjassa vaikkapa, siihen se tekniikan kaavasto on hyvä. Sieltä voi katsella niitä atomimassoja. Palaamisreaktio vaikkapa kemiallinen reaktio, jossa aine reagoi hapen kanssa, muodostaa oksideja, vapauttaa energialämpöä ja lämpönä ja valona. Meillä pitäisi olla se palaava aine, meillä pitäisi olla happia ja riittävän korkea lämpötila, joka aloittaa sen palaamisreaktion. Ja tuossa vaikkapa metaania poltettaisiin. Ja sieltä tulee sitten, kun on täydellinen palaaminen, niin hiilidioksidia ja vettä. Ja tämähän nyt tietenkin sitten, kun me poltetaan näitä hiiltä sisältäviä orgaanisia yhdisteitä, metaanihan nyt on siis vaikkapa maakaasu tai sitten vaikkapa öljyä, jos on jotakin pitempiä niitä hiilivetyketjuja, niin sittenhän me saadaan tuota hiilidioksidia. Ja mitä se hiilidioksidi aiheuttaa? Niin, sitä ilmaston lämpenemistä ja ilmastonmuutosta. Niin. Joo, monenlaista. Ja tätähän täällä on sitten pidemmän aikaa harrastettu, niin sittenhän nyt meillä tätä kaveria onkin sitten vähän turhan paljon tuolla ilmakehässä. Energiantuotannossa, polttomoottoreissa, voimalaitoksissa, lämmityksessä. No tuossa oli siitä kemiallisen reaktion tasapainottamista esimerkki. Reaktioyhtälö, eli siellä taas niin kuin poltan sitä metaania ja saan sitä hiilidioksidia ja vettä. Ja no, jos haluan vaikka näitä sitten nimetäkin, niin voisi olla vaikka reagenssit tai lähtöaineet ja tuotteet. Ja sitten mä lähden laskemaan niitä atomeja, että paljonko siellä on ja meneekö tämä nyt tasaan. Ja sitten mä tuolta katsotaan, että hiiltä on tuolla yksi ja hiiltä on tuolla yksi. Ihan hyvä. Sitten mä katson, että no, tuolla on vetyä 4, tuolla on niin kuin vaan 2, että tämä nyt ei mene ihan putkeen. Ja sittenhän mä joudun tässä laittamaan tuohon sitten kertoimia eteen. Tuotaanpa, miltä se näyttää tuolla. Tasapainota atomit. Eli mulla oli vasemmalla 4 ja oikealla 2. Niin silloinhan mun pitää laittaa tuonne kakkoskerroin. Ja sitten mä hoksaan sieltä taas, että no okei, no tuohonkin piti laittaa kakkoskerroin. Tämmöistä me sitten teemme. Näyttääkö tämä ihan järkevältä? Kenen mielestä tämä näyttää ihan järkevältä hommalta? No ainakin muutaman mielestä ihan järkevää hommaa. Eli että saadaan samaa määrää sinne molemmille puolille. Ja tämmöisillä teoreettisilla tarkasteluilla, kun me tiedetään, niin kuin miten tämä reaktio tapahtuu, niin me voimme sitten laskea, että paljonko me tarvitaan jotakin kampetta, jotta me saadaan jotakin tiettyä. Ja tämmöisiä laskuja te sitten hyvinkin voitte jossain tulevissa opinnoissa ja jopa työelämässä tarvita. Happoemäsreaktio, tämäkin on reaktio. Happo on aine, joka luovuttaa vetyionia. Emäs sitten vastaanottaa siellä pH-arvo, mittaa liuoksihappamuutta tai emäksisyyttä. Joku on ehkä joskus käyttänyt jotakin pH-mittaria tai pH-paperia.
Olikohan tuossa, ei ollut niissä mitään kuvia. No, ei sitten. Mutta tämmöistä sitten, jos koulukemiaa on ollut, niin siellähän sitä pH-paperia esimerkiksi käytti. Siinä on, että se niin kuin eri väriseksi tuli, riippuen siitä, että oliko se hapanta tai emäksistä. Olomuodot. Näitäkin, tämä on sellainen itsenäisen opiskeluosa, oli siellä olomuodot ja seokset. Siellä on jotakin yksinkertaisia videoita ja niistä vähän kysymyksiä. Tämä pitäisi jossain vaiheessa tekaasta. Ja tästähän te jo tiedättekin kiinteäneste kaasu. Tämä on fysiikassakin tullut. Olomuodon muutoksia on siellä sulamista, höyrystämistä, tiivistymistä, sublimoitumista ja minkälaisia nämä on nämä kiinteäneste kaasu. Mutta näistähän on siis. Ja tämä on varmaan jo aika lailla tuttuakin. No entäs sitten seokset? 2 tai useampi aine ja ei ole kiinteää koostumusta tai kemiallista sidosta komponenttien välillä. Eli siellä on vain jotakin vähän niin kuin tuommoisia eri värisiä kiviä nyt tuossa. Esimerkiksi messinki on kupari ja sinkin seos. No vaikkapa ilmakin, siellähän on useampaa erilaista kaasua sekoittuneen. Vaikkapa happea ja typpeä. Sitten on vielä, näitä on erityyppisiä heterogeenistä seosta ja sitten on kolloidia ja vaikkapa maitohan on se kolloidi ja tästä on ehkä jokainen joskus koulussa kuullut ja seosten erotusmenetelmiä, mutta näitä nyt teillä ei sitten, tätä tulisi tämmöistä labraa siellä jatkokurssilla. Eli ette pääse suodattaan tislaan tai käyttämään kromatografiaa. Mutta se voi olla, että joskus sitten jotakin tämän tyyppisiä asioita on tehty ja sitten pitäisi tarkastella jotakin raporttia. No, niin. Tuossa oli vielä hapoista ja emäksistä. Tämä ei ole kauhean hyvässä järjestyksessä pH-asteikkoa ja mitä sieltä löytyy. Tuossa oli se pH-mittari. Kukaan käyttää pH-mittaria? Useampi kuitenkin, joo. Ja sitten paperia kanssa. Varmaankin. Näyttääkö tutulta? Joo. No tuossa on vieläkin sitä. No sitten meillä on vahvoja ja heikkoja happoja ja tarviiko tästä nyt enempää tässä vaiheessa puhua? Neutralointi on teille todennäköisesti tärkeämpi tai tärkeä asia. Eli jos teillä on joku virta ja se on hapanta tai emäksistä, niin se pitäisi neutraaliksi saada. Niin sitten pitäisi tietää, että paljonko sinne laitetaan sitä neutraloivaa ainetta. Eli jos mulla oli happua, niin mä laitan sinne emästä. Jos mulla oli emäksistä se, niin mä laitan sinne happua. Eikö vaan? Mä saan sieltä suolaa ja vettä. Hapetuspelkistysreaktiot. Elektroneja siirretään. Pelkistyminen ottaa vastaan ja hapettuminen niin luovuttaa. Ja tämä liittyy sitten sähkökemiaan ja vaikkapa ruostumiseen. Ja tässähän onkin sitten tämmöinen kuva tämmöisestä sähkökemiallisesta kennosta. Jotkut on varmaan joskus vaikkapa päällystänyt jotakin avainta koulussa jollakin kuparilla. Oletteko päällystäneet? Kuka on päällystänyt avaimen hienon näköiseksi? Ainakin muutama on sen tehnyt. Ja tuommoinen kuin kuparisulfaattiin laittaisin jotain vähän epäjalompaa metallia, mitä se onkaan se avain, niin sieltä voisin saada sitä kuparia pelkistettyä. Ja täällä on sitten galvaanisia kennoja, niin kuin patterit, paristot, elektrolyysi, sähköenergia, kemiallisen reaktion aikaisemiseksi sitten on korroosio, eli metallien ruostuminen. Ja sittenhän oli tämä metallien jännitesarja, epäjalot ja jalot. Tästä lähtien ne helpommin sitten niin kuin hapettuvat, eli antavat niitä elektroneja pois.
ja täällä sitten vähemmän, ja siksihän meillä tehdään vaikka jotkut korutkin sitten esimerkiksi näistä vähän kestävämmistä. Kulta hapettuu vähiten. Tuossa varmaan kaikki jo oli sanottu. Anodilla hapettuminen, katodilla pelkistyminen. Mutta ei tarvitse tätä. Katsotaan tätä sitten myöhemmin lisää. Täällä on hieno kalvo, johon tulee nuo. Joo, ja näissä on sitten erot galvanisella kennolla ja elektrolyysikennolla, eli galvaninen kenno, eli batteri tuottaa sähkövirta ja elektrolyysikenno kuluttaa sitä. No niin, palaminen ja savukas on tästähän tuli jo puhuttua. Palamisreaktiossa ainereaktio hapen kanssa tuottaa lämpöä ja valoa. Aapada. Täydellinen palaminen. Epätäydellisesti sitten voi tulla tuota hiilimonoksidia, siksi hän sitä peltiäkään ei saisi sitten sulkea siellä, eikä vaan kämpässä vaikka. Ettei sinne tule sitä häkää, eli hiilimonoksidia. Ja päästöjen hallinta on tärkeä ympäristön kannalta. Täällä tulee ne savukaasulaskut sitten. Kemia ja kiertotalous. No niin, se oli se viimeinen aihe, mutta tämä oli se käytännössä tästä tuli teidän itsenäisen opiskelun viikko, koska silloin oli pääsiäinen, kun oli teidän lähipäivä. Niin pääsitte katsomaan tilliluentoa ja tästä tekemään jotakin sellaista pientä esimerkkiä, kiertotalousesimerkkiä. Ja kemialla on keskeinen rooli kierrätyksessä, materiaalin talouteen, otossa, kestävässä tuotannossa. Tämähän on aika selkeää. Ja tähän te sitten, tämä tietenkin on semmoista, mikä sitten koskettaa enemmänkin teidän opintoja vielä jatkossa. Varmasti tämän tyyppisiä juttuja tulee. Täällä on vihreän kemian periaatteita ja muita sovelluksia, energian tuotanto, vetytalous, kiertotalous, vihreä siirtymä meidän pitäisi toteuttaa jollain tavalla. Oltaisikohan me nyt tuossa näiden lopussa? Mitä me on sitten opittu, niin me opittu kuule monenlaista. Alkuaineen rakennejärjestys, siellä jaksollisessa järjestelmässä ainemäärä laskuja, niiden käytännön merkitystä, kemiallisten reaktioiden tasapainottamista, aineen olomuotoja, seoksia, happojen emästen ominaisuuksia, reaktioita ja sähkökemian redoksreaktioiden perusteet, palaamis- ja savukaasujen taustalla oleva kemia, eli ne savukaasulaskut. Kemian rooli kiertotaloudessa. Aika paljon oli opittu sitten, kun kurssi on ohi, eli kovin paljon viisaampia olette jo tänä keväänä. Ja sittenhän se siellä oli Moodlessa se kurssi ja se ei nyt näytä olevan luissa. Mutta kaikki sen sieltä löysivät. Eikö vaan? Se on tuo. Eli sitä on tosiaan muutaman kerran jo mennyt aiemmin. Tuolla on, näissä ei ole mitään kivoja kuvia. Tänne voisi vielä kivat kuvat lisätä. Kun nyt on tullut se uusi Moodle-pohja, niin siellä on joka kohdassa joku sellainen kiva kuva, joka vähän niin kuin tekee tästä mukavamman näköistä, mutta tässä nyt ei vielä ollutkaan. Täällä on nämä kaikki samat asiat. Täällä on ne kurssikirjat mainittuna. Ja täällä on useammanlaista ihan peruskemian opusta siis, mitä voit sitten kurssilla käyttää. Ja sitten on vielä jonkunnäköinen e-kirjakin olemassa, johon sä voit kirjaston sivujen kautta, kun olet täällä opiskelijana kirjautu. Tässä on nyt joku tämmöinen pikkutesti, ja sitä nyt ei ollut vissiin mainittu, ja paljonko tästä saa pisteitä. Katsotaanpa. Kokonaista 1 pisteen lisää voit saada, kun sitten teet tällaisen pikkutestin tästä ihan alkuinfosta. Joo, eikö se ole ihan hyvä se yksikin piste? Eli tuommoisen voi vielä tekasta, olikohan siellä sitten 10 kysymystä. Katsotaanpa vielä se. Lukeeko siellä jotain? Missä se lukee? Joo, ei kyllä tästä 1 piste tule. Missähän lukee semmoista?
Lukiko se jossain muualla? Eli näissä on kaikissa on niitä, joo, näissä on ollut vähän erilainen se. Joo, tuosta pitää ottaa tuo pois. Eli tämähän on nyt eri lailla tehty. Ei ole mitään läpimenoraja. Sä voit vaan kerätä niillä pisteitä. Toivon mukaan, tai en tiedä, oliko tuossa sitten joku aikaraja. No se ei varmaan haittaa, haittaako? Jos sitä voi useamman kerran tehdä. Täällähän on se, mikähän se oli näistä? Ei se varmaan tämä ole. Ehkä se on tuo. Shuffle appearance. Extra restriction on attempts. Ei. Timing. Timing. Tuolla lukee timing. On siellä 45. Grade. Sä saat sen. Se on, menee sen, minkä sä niin kuin sait sieltä. Completion conditions. Mikähän näistä oli se, missä ne oli ne kerrat, kuinka monta kertaa. Jos sä näyttää, että sitä ei voi useamman kerran tehdä, niin voin sinne laittaa sen. Hmm. Joo. Mutta näissä siis kaikissa tosiaan oli niitä pikkutenttejä. Joo, teinkö mä sille jotain? Ei, kun mä en nyt tallentanut. No, mä katson tuon vielä. Ja noissa saattaa lukea jotakin höpöä just, kun tää on ollut vähän erilainen aiemmin. Täällä oli ehkä, että ei ollut sitä pikkutenttiä. Joo, täällä ei ole muuta kuin se oppimistehtävä, eli se esitelmä. Mutta näissä kaikissa muissa on se joku pikkutentti, jolla voi sitten niitä pisteitä kerätä. Olisiko kysyttävää? Joo. Jaa. Aa. Niin, eli joo, eli olisiko se voinut olla niin, että sä oot ilmoittautunut, mutta mä en ole painanut sitä täppää vaan. Just. Eli mä voin painaa nyt sitä täppää vielä, mutta mäpä nyt laitan pois tämän. Kiitoksia.